Moi! Moikka! Mä oon Tuve. Mä oon Henna. Ja me ollaan Liinkuulla Spinnerin kehrurit. Ja nyt on marraskuun alkua. Ja mä oon ihan henkeen ja vereen jouluihminen. mä kans. Joo, joulu alkaa jo marraskuusta. Joo. Ja meillä on nyt suunnitelmana, että me laitetaan tonne Lampolaan joulu. Elikkä meillä on sahahukara. Lähdetään hakemaan joulukuusta ja viedään lampaille vähän hapuja. Ja sitten vähän jotain jouluvaloa ja sellaista kivaa. Yes, tulkaa mukaan! Me lähdettiin hakemaan kuusta meidän omasta metsästä. Pienen kävelyn jälkeen me löydettiin kuusirykelmä, jossa kasvoi monta pientä kuusta lähekkäin. Ja sieltä valittiin yksi hyvä yksilö, joka näytti erityisen herkulliselta lampaille. Havut maistuvat lampaille hyvin ja tuo lampaille myös kivaa virikettä. Lisäksi lampaat saa havuista tärkeitä kivennäis- ja hivenaineita. Tässä kävellessä takaisin Lampolaan päin kuusen kanssa, niin meidän oikealla puolella näkyy lampaiden laidun, jossa he on viettäneet osan kesästä tuoretta heinää mutustellen. Me tultiin takas Lampolan eteen kuusen kanssa ja yritettiin laittaa se pystyyn seinää vasten siksi aikaa, kun käytiin hakemassa jouluvalot, mutta se ei ollutkaan ihan helppoa. Nämä meidän Kehrämön lampaat on niin ihania ja lutuisia ja tulee aina moikkaamaan, kun menee sisään Lampolaan. Ja me haluttiin ilahduttaa heitä tuomalla Lampolaan vähän joulun tunnelmaa jouluvalojen muodossa. Kun me tuotiin kuusi sisään Lampolaan, niin lampaat selkeästi vähän vierasti tätä outoa isoa esinettä, mikä yhtäkkiä on ilmestynyt heidän tontilleen. Taika! Taika, tule! Taika! Seuraavaksi me haluttiin lämmittää meidän puuhellalla vähän glögiä, ja sitä varten tarvittiin hakea halkovajasta halkoja. Tuolla oikealla puolella siintää muuten Liinkyläjärvi, jonka mukaan Kehräämö on saanut nimensä. Ja sä saat hoitaa tän. Yes. Sä oot harjoitellut tätä selkeästi. On se Henna kyllä etevä kirveen kanssa. Saatiin sylit täyteen halkoja ja sitten lähdettiin glögin lämmitykseen.
Ei kuulu box. No niin, otetaanko skål? Skål. Pikkujoulut. Niin. Joo. Tää on hyvä. Onko vuoden ensimmäinen glögi? Ei oo ensimmäinen. Ei mullakaan. No niin. No niin, nyt me ollaan sisustettu tämmönen meidän kotoisa neule glöginurkkaus tänne Lampolaan. Ja me tuotiin joulukuusi tänne lampaille. Tiedätkö, mulla on ihan pakko keskeyttää sut. Tää on ihan hirveän fiksua tuoda langat tänne heinäkasan luokse, koska nyt mun lankakerä hukkuu tänne jonnekin. Se on täällä. Ja sit se on varmaan ihan täys roskia. Näin. Jos ei teidän lankakerissä ole tarpeeksi autenttisuutta ja tämmöistä rustiikkisuutta, niin tulkaa Lampolaan neulomaan. Täältä saa lisää. Kohta varmaan ne lampaat tulee tänne sisään vähän maistelemaan tota niitten hienoa kuusta. Ne vähän tosiaan pelästy sitä ensin kun tuotiin sisään. Täällä on varmaan monta semmoista, jotka ei ole nähnytkään tollaista aikaisemmin, eikä päässyt maistelemaan varmaan. Onhan ne. On ne havuja okei. syönyt. En tiedä, onko se kokonaisia kuusia. Tietenkin niin. Laitumellahan siellä on kuusia, niin, mitä ne on syönyt. Mä luulen, että ne vaan säikähti sitä, kun me tultiin ryminällä joulukuusen kanssa sisälle. Joo. Sitten me laitettiin nämä jouluvalot tänne lampaille kanssa ja joo, ja nyt me istutaan tässä ja Joo. meidän neuleiden kanssa. Joo. Onko ensimmäinen kerta, kun neulot Lampolassa? On ensimmäinen kerta, kun neulot Lampolassa. Onkin. Tää tulee nyt testattua sitten. Joo. Aika ihanaa. Tuu vaan. Hei rakas. Moikka. Onko se tänne moikkaamaan tulee? Tuu tänne moikkaamaan. Heippa. Moi. Tuleeko kaverikin? No heippa. Hei Tarina. Moi. Hei Tarina. Moi. Moi. Aina. Se puolta nenä. Mitäs sä Henna oot neulomassa nyt? Tai kerroks mä ensin mun No kerro sä ensin. neulasta? Joo. Joo. No, mä oon neulomassa pipoa meidän alpakkalangasta. Eli tää on ihan tämmönen tosi yksinkertainen yksi oikein, yksi nurin pipo. Josta tulee... Joo, moi! Ja tästä tulee tämmönen pitkä pipo, jonka voi sitten taittaa. No siellä on mun lankakerä, joo. Jonka voi sitten taittaa näin. Moikka! Ainakin 2 kertaa taittaa ylös, niin että tulee sitten korville lämmintä. Eikä mene tuuli läpi. Niin tämmönen. Tää on meidän tämmöisestä väristä, joka itse asiassa meni nettikaupassa heti loppuun. Eli mä neulon tätä pipoa tästä meidän tämmöisestä DK-vahvuisesta ihanasta alpakkalangasta. Ja tässä on tumman harmaa väri. Eli tässä on sekoitettu mustaa alpakavillaa ja sitten laitettu vähän valkoista sinne sekaan, niin on saatu tämmönen ihana tummaharmaa. Ja siitä tulee tämmönen tosi elävä pinta tähän neuleeseen. Tätä valitettavasti ei oo enää nettikaupassa tätä nimenomaista lankaa. Että se loppui heti alta aikayksikön, mutta varmaan saadaan tehtyä tätä lisää sit jossain vaiheessa. Eikö meillä ole vielä sitä fingering-vahvusta? Niin. Mun mielestä on. Joo, fingering vahvuudessa löytyy tällainen graffitiharmaa. Joo. Kyllä, et sitä on nettikaupassa. Joo. Mitäs sä neulut? No, mä oon nyt neulomassa sitä sun neulepaita-mallia. Mutta mä teen tän nytten, eli tää on siis se, mistä mä tein sen lyhytihasen neuleen, missä oli se karke kuvio tässä edessä. Niin se, mikä sulla oli kesken viimeksi? Se oli viimeksi kesken, se on nyt valmis, mulla ei nyt ole tässä sitä mukana. Joo. Mutta tästä tulee nyt sitten siitä sama versio, mutta pitkillä hihoilla ja sitten vähän pidemmällä helmalla ja ilman sitä
sitä kaarokkeneulekuvaa. Kuviota, joo. Joo, joo. Eli tää sävy on tämmönen kivan suklaisen sävyinen, tämmönen tähän tummanruskea. Tosi kaunis sävy mun mielestä. Lämmin ruskea, joo on. Ja siinä on... Mikä se alpakka oli? Tää oli niin Elva-alpakka ja tää oli meillä on siis Elvaa mustana ja sitten meillä on Elva-alpakka, joka on tuplavela Elva. Ne on 2 saman nimistä alpakkaa, mutta vähän eri tyylillä kirjoitettuna. Siellä taitaa muuten ulkona sataa vettä, lampaat tuli sisään. Kaikki tuli sisään. Joo. No hei, tuleeko viimeisetkin? Joo hei. Joo, glögit ei oo sinulle. Ei oo. Tää Tarina-lammas on yksi näistä meidän 3 sisaruksesta, jotka muutti viime keväänä tänne meille. Nää on sen edellisen omistajan sieltä tuli pisu. Se edellinen omistaja oli ottanut nämä lemmikkilampaiksi nämä 3 sisarusta. Nämä on semmosia tuttipullokaritsoja ollut aikoinaan. Ja tosiaan se edelliset omistajat on pitänyt näitä, niin nämä on ollut siis sisälläkin ja nämä on aika tämmöisiä lemmikkilampaita. Nämä on rohkeita nämä 3 sisarusta. Ja tää Tarina on näistä 3 tää kaikista vielä rohkein, joka ensimmäisenä aina tulee uteliaana paikalle. No olet ihana. Tiedätkö, kun sä oot käynyt tuolla meidänkin keittiössä. Mä jätin kerran keittiön oven auki ja lampaat oli meillä pihalla, niin hän asteli sisälle. Nyt te olette täällä Lampolassa. Eikö se yrittänyt tulla sun syliinkin kerran? Joo. Aivan ihan. Niin, meillä on täällä vielä muutamia lampaita, joilla ei ole vielä omaa nimeä. Ne on toukokuussa meille tullut. Ja tässä on nyt ollut aikamoinen kesä, kun me ollaan oltu harjoittelemassa noita kehruukoneita ja ihan hirveästi kaikkea uutta. Niin on jäänyt tää lampaiden nimeäminen vähän vaiheeseen. Ei ole ehtinyt oikein miettimään lampaiden nimiä. Ei, joo. Et meillä on tuolla muutamia lampaita, joilla on nimi, mutta osalta siis tosiaan puuttuu. Ja nyt me ollaan ajateltu, että nimiehdotuksia lampaille saa laittaa tulemaan. Eli kommenttikenttää laittakaa sinne, mitä tulee mieleen. Meillä on nyt täällä lampaita Tarina, Taika, Taimi, Puuska, Viima, Tanse ja tässä ei taida olla muita. Me ollaan mietitty niin, että nämä parhaat nimiehdotukset, mitä sitten päädytään antamaan näille lampaille, niin nämä ehdottajat palkitaan. Ja me ollaan ajateltu, että lähetetään sitten näille voittajille lankavyydit palkinnoksi. Tämä on se ystävällinen, joka aina tulee moikkaa. Tää on. Tässä olisi kuule yksi lammas, joka kaipaisi nimeä. Me voitaisiin vaikka ensimmäiseksi nimetä tämä. Tämä on luonteeltaan näistä uusista lampaista, jotka meille tuli, niin yksi rohkeimmista. Ja tää on kaikista semmonen ihmisläheisin ehkä näistä kanssa, että tää tulee mielellä aina rapsutettavaksi, jos vaan laitumellekin menee. Joo. Ja sinulla on yksi pieni karitsalapsi. Se on täällä meillä. Joo. Olisiko tuo valkoinen pilkku tuossa nenän päässä? Älä glögiä, älä. Jos mä juon sen pois, niin se ei sit haukuttele. Tää oli heinällä maustettua glögiä. Sittenhän nämä nimet tulee tulemaan myöskin sitten siinä vaiheessa lankoihin. Kun me päästään tekemään näiden ihanien lampaiden villoista lankaa, niin se nimi tulee olemaan sitten siinä langanvyötteessä. Joo, niin se. Mun piti kertoa, mä en sulle sanonutkaan, kun meidän lapset halusi antaa näille lampaiden nimiä. Niin ne on nyt nimennyt yhden lampaan lemmikiksi. Ja toinen on Traktori. Joo, traktorilammas. Lemmikki ja traktori. Arvaat ehkä kumpi on. Arvaat kumpi ehdotus. Se oli niin hauska. No, pidetään toi Traktori. Ihan mahtava. Joo. Ihanan pehmeä. Ihanaa. Tässä on nyt Tarinan sisko, Taimi. Hei Taimi. Moikka. Moi. Taimi on näistä 3 tämmönen ehkä rauhallisin.
ja vähän niin kuin semmoinen varovaisin. Ei tääkään missään nimessä mikään varovainen tai semmoinen arka ole, mutta näistä 3, jos pitäisi sanoa, niin kaikista varovaisin. Tai semmoinen, että sä vähän katselet taustalta ensin ja sitten se tuu moikkaa. Moi! Onko teillä kiva koti täällä Lampolassa? Meillä on siis tää lampaiden aitaus on ihan tässä meidän kehräämössä kiinni. Siis sillä, että me jaetaan yksi seinä lampaiden kanssa. Ja se on tosi ihanaa silloin, kun on aurinkoisia päiviä. Niin nämä lampaat tykkää mennä siihen makaamaan siihen kehräämön seinää vasten. Niin sitten aina kun ne menee makuulle, niin siellä kehräämössä sisällä kuuluu semmonen tuff. Oiko sä tulee semmoinen kiva tunne, kun on siellä sisällä tekemässä töitä, ja sitten kuuluu semmoisia mukavia tömähdyksiä sieltä. Ne on aina lampaat, jotka siellä... Joo, ja ikkunoista näkee aina, kun nää tallustelee siinä pihalla, niin Joo. ihana katsella niiden touhuja päiväaikana. Jos sä haluat seurata enemmän meidän päivittäisiä juttuja, niin käy seuraamassa meitä Instagramissa. Siellä me päivitetään paljon meidän kehräämön juttuja ja miten me täällä puuhataan päivästä toiseen. Ja me tullaan tekemään lisää videoita myös tänne YouTubeen. Tää on tosi hauskaa puuhaa. niin tullaan tekemään näitä ehdottomasti jatkossa lisää. Mutta kiitos kun olit meidän seurana tänään. Joo, ja hyvää joulun odotusta kaikille. Joo. Heippa! Moi moi!